Eli tervetuloa tänne Teatterimuseon tämän vuoden viimeiseen taiteilijatapaamiseen. Ja minun nimeni on Johanna Laakkonen ja toimin täällä museojohtajana. Ja tänään meillä on haastattelijana Kirsikka Muurin ja vieraana Marjukka Halttunen ja Pekka Autiovuori. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kirsikka sitten kuljettaa tätä teidän esittelyänne eteenpäin, mutta me olette kaikille meille varmaan todella tuttuja ja aivan mahtavaa ja hienoa, että me ollaan saatu teidät tänne tänään vieraaksi. Ja tervetuloa myös sinne striimin ääreen, eli tämä striimataan museon YouTube-kanavalle, kuten nämä aiemmatkin keskustelut on striimattu. Ja keskustelu kestää noin tunnin, jonka jälkeen kaikki, jotka ovat tulleet tänne paikalle, niin teillä on sitten mahdollisuus esittää kysymyksiä meidän vieraille. Mutta siinä vaiheessa, kun kysymykset alkaa, niin striimi katkeaa. Eli varmaan voidaan lähteä liikkeelle. Olkaa hyvä. Joo, kiitos. Tämä on nyt vuoden viimeinen taiteilijatapaaminen, mutta ei ole ehkä mikä tahansa. Tämä on vuoden huippu, kohokohta tietenkin, koska meillä on täällä nämä suuret tähdet, suoraan Kansallisteatterista saapuneet tähän näiden muiden tähtien edustalle kertomaan. On tässä 13 vuotta välissä, ettei me ihan suoraan Kansallisteatterista tultu. No, suunnilleen kuitenkin. Kaikki muistamme teidät sieltä. Ja tässä on niin, mä oon katsonut täältä, mä oon laskenut, mä oon laskukonetta käyttänyt, että Marjukka ehti olla Kansallisteatterissa 36 vuotta. Joo. Ja sitten vaikka se tuli teatterikoulusta 66 suoraan teatterin töihin, niin se meni Ouluun ja Oulusta sitten Tampereen työväenteatteriin ja sieltä Kansallisteatteriin. Ja sitten Pekka taas on ehtinyt olla Kansallisteatterissa, ehti olla ennen kuin jäitte eläkkeelle vuonna 2009, niin se ehdit olla, mä jostain luin, että päivälleen 42 vuotta Kansallisteatterissa. Joo, pitää paikka. No, millaista se elämä on ollut tällä lailla, niin kuin yhteensä melkein 100 vuotta olette ollut siellä. Niin, Kansallisteatteri täyttää 150 vuotta, ja sitä varten tuolla on tuo näyttely. Mutta näyttely, sitä aletaan kohta purkaa, että se on viimeinen mahdollisuus tänään nähdä se, jos haluaa. Siihen tulee sitten tanssia tilalle. Että on niin kuin, suljemme tavallaan tämän näyttelyn elävillä ihmisillä. Niin miltä se on tuntunut, kun mä puhuin Marjukan kanssa aamulla puhelimessa ja sanoin, että no me ollaan semmoisia kummituksia, me ollaan Kansallisteatterin vanhoja kummituksia. No sitten mä tulin mieleen, että mitä ne oikeat kummitukset siellä on, oletteko te niitä nähneet? En ole ei nähnyt. Ei koskaan. Ja mä oon sanonut, että jos teitä on olemassa, niin mua ette kyllä kiusaa. Että mä oon niin hysteerinen, että pysykää poissa. Niin paljon kuin mä kuulin näistä. En ole nähnyt vilaustakaan. No, oletko kuullut jotain askeleita tai jotain? En ole kuullut mitään askeleita. Ei mitään. En mitään. Kummitukset on väistänyt teitä. Mistä se johtuu? Ehkä se johtuu siitä, että me ei uskota, että niitä on olemassakaan. Mä voin hyvin ajatella, että voi olla, että musta itsestäni tulee kummitus. Mistä mä tiedän? Se olisi hauskaa. Joo. Ilman muuta, mutta se ei semmoisia niin oikein ehdi ajatella tässä arkielämässä, koska sitähän se työ sitten loppujen lopuksi pitkälti oli. Niin. Silloin mä muistan, silloin mä joskus aikoina haastattelin Tea Istaa, kun Tea vielä eli, niin semmoisia muistelmateoksia. Mm. Niin Tea oli nähnyt kummituksia ihan joka puolella. Mm. Että on nähtävästi ihmisiä, jotka herkistyy niille. Joo, en. Ja sitten on näitä ihan nuoria näyttelijöitä, jotka on nähnyt kuullut siellä, kun aamuyöllä kummitus soittaa rikkinäistä kitaraa toisella parvella. Mutta teillä ei ole mitään tämmöisiä havaintoja. Ei. Me ei olla sillaiskitsoja. No miten siis tämmöinen näin pitkä ura yhdessä teatterissa, miten ihminen jaksaa sitä, että eikö tekisi mieli niin kuin välillä hyppiä pois sieltä ja karata johonkin muualle? Vai onko se niin kuin sillä, että se teatteri sit vaan niin kuin ottaa sinne syliinsä eikä päästä pois? Ei mun ole ainakaan koskaan mieli tehtynyt lähteä mihinkään muuhun teatteriin. Että mitäs kun parhaaseen pääsee heti teatterikoulusta, niin miksi vaihtaisi?
No, mä en tiedä, mä taas vuonna 1973, kun tulin Tampereelta, missä Kai Savola oli johtajana, ja siellä oli aivan fantastinen ohjelmisto. No sitten, kun siirryin Helsinkiin, niin silloin oli vielä Arvi Kivimaa johtajana. Ja ensimmäinen esitys, minkä mä näin pienellä näyttämöllä, oli semmoinen Inkeri Kilpisen näytelmä kuin Toinen maailma. Ja kun mä sen näin, niin mä ajattelin, että Herran tähden, minne mä oon nenäni pistänyt. Se oli niin kamala näytelmä. En mä puhu näyttelijöistä, mutta se näytelmä oli aivan sairas. Mä oon samaa mieltä. Mä jouduin kirjoittamaan sitten Helsingin Sanomiin. Ihan totta! Joo, mä kirjoitin siitä ja sitten mä laitoin siihen jonkun aivan kauhean otsikon. Ja joo, siitä seurasi, että mä sain Porttikielon kansallisteatteriin. Ihan totta. Arvi Kivimaa neuvotteli mulle tuota Porttikieloa, että mä en saa tulla sinne. Mä en muista kauan, kun mä joudun olemaan pois. Se oli niin hirveä esitys. Pekkakin oli siinä. Se oli joku kauhea ongelmalapsi ja Rauni Luoma oli sen äiti. Ja kun se poika meni rappiolle, niin äiti alkoholisoitui. Ja sitten seuraava, kun hän istui rappeutuneena pulimummona puiston penkillä, yhtäkkiä tuli pelastusarmeijalainen laulamaan. Ja se lauloi niin, että se sai sitten uuden elämän. Sehän sai toisen elämän sitten sen pelastusarmeijan kautta. Ja se oli jotenkin, että jaa, kävipäs näppärästi. Että kaikki meni sillä tavalla, niin se ei millään tavalla koskettanut, mutta se oli yleisön suosikki. Joo, sen oli joku semmoinen, se niin kun yritti niin kun muurata tämmöisen sukupolvimuurin niin kun meidän nuorten ja sitten näiden Inkeri Kilpisen sukupolven väliin. Ja siinähän pantiin, niin kun tämä, kun se oli toinen maailma, niin siinä pantiin niin sanottu, silloin puhuttiin paljon kolmannen maailman ongelmista. Joo. Niin kolmas maailma niin kun pyyhittiin kartalta. Joo. Ja sen takia sitten sinne tuli niin kuin tietynlainen yleisö, jonka mielestä oli hienoa, että kolmatta maailmaa ei enää ole. Et se oli, kun se oli hyvin traumaattinen kaikin tavoin se koko esitys, ja mä en ymmärrä, että miksi se oli siellä. No siitä oli kyllä aika pitkäänkin keskusteluja aina välillä, mutta sitten, että sitä ei koskaan tulisi ensiltaan. Mutta kuitenkin loppujen lopuksi Arvi Kivimaa päätti, että kyllä se näytellään. Niin, näyttelijätkin piti sitä ihan kamalana. Ja. Mutta eihän sitä nyt yksi semmoisen ison koneiston osa, pieni nipukka siellä, niin eihän se pysty niin kuin millään tavalla puuttumaan siihen. Se on niin kuin kenkää sitten sen jälkeen. Mites tuosta mä kysyisinkin, että voiko näyttelijä tehdä mitään, jos se pannaan semmoisen rooli, jota se yksinkertaisesti ei halua esittää, niin voiko se tehdä mitään? Et mä muistan vaan, että Dramaattisessa esimerkiksi Jaar Kulle meni aina Bergmanin luo ja sanoi, että en rupea liiriksi, hankin itseäni sairaspaperit. Mutta Suomessa ei ole tapana, niin mitä voi tehdä? No ei tapana ole, mutta kyllä periaatteessa voi kyllä ainakin ehdottaa kieltäytymistä. Ja jos se tuntuu rooli todella vastenmieliseltä, niin kyllä mä uskon, että no ainakin tänä päivänä siihen suostutaan ilman muuta, mutta no meidän aikaan se oli vähän kyseenalaista, mutta kyllä se silloinkin onnistui. No mä yritin tämmöistä silloin, kun mä tykkäsin, että mä nyt voin mennä mitä tahansa sanomaan kenelle tahansa, niin oli semmoinen näytelmä kuin Hippolytos, antiikin draama, missä mä näyttelin Phaedraa, Hippolytoksen, Teesseuksen isän vaimoa. Ja siinä sitten draamassa tapahtui tietenkin, että Phaedra rakastui poikapuoleensa. No, poikapuoli hylkäsi hänet ja sen takia hän hyppäsi vuorelta ja tappoi itsensä ja toitotti, minulla on ollut suhde Hippolytokseen, poikasi. Hän kosti niin kuin sitten sille pojalle. Sitten ohjaaja Jussi Tapolalle sanoi, että miksi tämä, niin kuin, mikä tämä syy oli, että hän niin kuin hyppää ja ilmoittaa tämmöisen rikoksen. Ohjaaja sanoi, että hän on niin hyveellinen. Mä sanoin, ei Jukra, ei voi olla, että se on naisen kosto.
se oli niin loukattu siitä, että hänet hylättiin, että se hyppäsi, ei voinut elää sen nöyryytyksen kanssa ja hyppäsi. Ja silloin ei, se on niin hyvel. Silloin mä sanoin, että mä en voi sitten näytellä sitä, jos se on hyveellinen. Ja kävelin sitten isolle puolelle, missä oli Arvi Kivimaa katsomassa joulusadun harjoitusta. Ja mä menin sinne sitten piipittämään, että nyt on, mä olen niin hirveät erimielisyydet ohjaajan kanssa, että en mä voi tätä näytellä. Hän suunnilleen otti mua korvasta ja vei takaisin sinne, että kyllä sinä sen näyttelet. Ja siellä oli jo toinen näyttelijä mun rooliani lukemassa. Ja sitten se taas palautui ennalleen ja siellä se sitten, se oli musta elämäni hirvein esitys. Onko sulla, Pekka, tämmöisiä kokemuksia, että sua on seurannut joku musta karma, joka on? No, en mä voi sanoa, että mitään mustaa karmaa olisi. ei sillä lailla. Mutta kyllähän sitä on sillä lailla joskus ollut ihan väärässä roolissa, minkä on sitten itse vasta myöhemmin tajunnut. Että yksi esimerkki on semmoinen, kun Lokissa mä näyttelin sitä Trepleviä, joka tekee itsemurhan sitten. Kenen ohjelma Lokki se oli kaikista? Se Kurre ohjasi. Se oli Kurt Nuotion. Just, joo. Toi Lokki. Joo. Niin ei se... Täytyy sanoa, että mä olin huono siinä. Eikö sä oot myös ollut Lokissa? Joo, mä olin Maassa. Niin, mutta oliko se samassa Lokissa vai jossain eri? Joo. Samassa, joo. Mä ajattelin, että siellä on ollut niin paljon niitä Lokkeja. Että... Joo. Sitten sellainen kysymys, että kun te olette ollut siellä niin pitkään, teillä te olette ollut kolmen eri pääjohtajan aikana. Että oli Kivimaa, sitten oli Savola ja sitten oli... Maija-Liisa Nevala. Kyllä. Niin onko näyttelijän vaikea sopeutua, kun tulee uusi johtaja ja tulee jotkut uudet tuulet? Ja kysytäänkö näyttelijät koskaan, että mitä nyt tehdään vai te vaan menette mukana? Vai miten nämä vaihdokset on tapahtunut siellä Kansallisteatterissa? Onko ne ollut kivuttomia? Ei, se on vaan lusikka kauniiseen käteen, nyt mennään eteenpäin. Et se voi niinku valita sitä uutta johtajaa. Se on hallitus, joka sen valitsee, että meidät näyttelijät onkin tekemään näyttelijän työtä eikä valitsemaan ohjaa. Siis se on joku, sit taas joku ryhmäteatteri, joka keskuudestaan valitsee, niin se on niin kuin eri muoto. Tällainen iso teatteri, niin ei se sillä tavalla toimi. Kyllähän näyttelijäyhdistykseltä kysytään aina mielipidettä ensin, mutta ei sillä käytännössä mitään merkitystä ole, että on se tulos mikä tahansa, niin kyllä se hallitus tekee sen päätöksen ja se on siinä. Ei sitä voi, mutta ei se nyt musta oikein kuulukaan näyttelijöille. Että siinä on niin monta, jokaisella on oma lehmä ojassa ja muuta, niin ei se ei oikein sovi. Samoin kuin ei tietenkään voi kukaan näyttelijä itse valita mitään rooleja. Et ei teatterissa semmoista demokratiaa ole. Että nyt on sun vuoros näytellä päärooli. Ei siitä tule mitään. Et kyllä se on siellä johtaja ja ohjaaja sen määrää. Muistan aika usein, kun olen haastatellut Kansallisteatterin näyttelijöitä, esimerkiksi Kansallisteatterin, niin näyttelijät valittaa sitä, että kun ei yhtään tiedä, että sanotaan vaan, että nyt on lista ilmoitustaululla. Ja sitten mennään sieltä ilmoitustaululta katsomaan, että mitä mä näyttelen seuraavaksi. Niin eikö se ole vähän nöyryyttävää? No ei, kun se on ollut tapana, niin eihän sitä niin kuin, mitä yksi ihminen, että ei se voi näin olla. Mun täytyy tietää ainakin kuukautta ennen. Että tietenkin jotkut on voinut mennä yksityisesti kyselemään. Kyllä niitäkin varmaan on ollut, jotka ovat tietäneet jo etukäteen, mutta ne on jotkut. Mutta suurin osa on katsonut, että ei se ole meidän asia mennä valitsemaan itsellemme rooleja.
tai sanomaan, että kyllä minä sovin siihen ja siihen. Vaikka yleensähän ihminen ei itseään näe, sehän on sun olemuksessa näkyy vaan katsojan silmissä ja semmoisen, että ihminen monta kertaa luulee olevansa erilainen kuin on. Kuvittelee monta kertaa, koomikko kuvittelee olevansa suuri traagikko ja päinvastoin. Sitten joku sankari yrittää olla koominen, niin se on ihan hirveetä. Katsoo noita vanhoja kotimaisia leffoja. Niin siellä niin kuin katsoo. Oho. Monet on kyllä aika hyviä. Monet on, joo. Kyllä kaikki katsotaan. Sä oot, Pekka, tehnyt oikein paljon näitä komediarooleja. Sekä näyttämällä että leffoissakin. No, sä ei ole kuitenkaan luokiteltu, että sä et katso, että sä oot jossain tämmöisessä niin kuin komedianäyttelijä-genressä. No en mielestäni, vaikka kyllä mä enimmäkseen niitä olen kyllä tehnyt, mutta en mä sillä tavalla haluaisi ainakaan luokittua. Hmm. Että kyllä mä omasta mielestäni, ja olen tehnytkin kyllä kaikenlaisia rooleja, vakaviakin. Että joo, mä katsoin, että sä oot ollut jopa Väinämöinen. Oot ollut Väinämöinen, vakavana Väinämöinen, sit sä oot ollut Otellokin. Joo. Ootko? No, on ollut. Miskoska? Ei, siis se oli se Juha Lehtolan kirjoittama Otello Hyrrä. Ah. Mä menin Otelloa siinä. Okay. Otello, mikä Otello? Sillä ei ole mitään tekemistä Shakespearein Otellon kanssa. Sitten tota niin. Mä en ole koskaan ajatellut, että mitä mä edustan. Mä oon milloin mitäkin. Eikä mä oon aina jännityksellä odottanut, että mitä hän nyt seuraavaksi. En aina toivonut, että se olisi mahdollisimman erilainen kuin edellinen. Mm. Että se niin kuin, tavallaan naama on kuin pottu, että se tulee semmoiseksi, kun se maskeerataan ja millainen perukki on päässä. Mikä on ollut, Marjukka, sun unelmarooli, minkä sä oot saanut tehdä? No, mulla ei koskaan ole ollut unelmaroolia, mutta jos niin kuin mä nuorena näyttelijänä, kun sai kaikki apurahoja, niin päästiin Lontooseen kattoon teatteria. Ja siellä mä ihastelin niitä englantilaisia näyttelijöitä, koska ne vaihtoi samassa näytelmässä rooleja. Ne oli sitä sun tätä. Hirveellä riemulla, että nyt mä saan olla tommonen ja nyt mä saan olla tämmönen. Ja nyt mä oon farseissa ja komedioissa ja näin, että esimerkiksi semmoinen farsi kuin Kirppukorvassa, niin siinä oli Sir Lawrence Olivier kanto lautasta tämmöistä, hän oli hovimestari. Ja sitten se oli sillä tavalla, että ei niin kuin ole semmoinen, että minä elän vaan, jos minä olen vaan päärooli. Että musta se teatteri on esitys, se on kokonaisuus, missä on kukakin. Siellä on jokainen niin kuin yhtä tärkeä, eikä se, joka liidaa. Eikä ne yleensä aina ole parhaita rooleja, ne pääroolit. Monta kertaa ne on ikävystyttäviä. Mutta sitten, mitä mä sanoin, että mulla oli ihana se Otso Kauton ohjaama Angels in America. Joo, siitä sä oot paljon puhunut. Se oli musta niin ihana, kun siinä sai, meitä oli 8 hengen porukka. Ensemble. Me vaihdettiin rooleja koko ajan. Me oltiin kaikenlaisia. Mä olin ränsistynyt bolshevikki ja juutalainen rabbi ja yhden seksuaalivähemmistön kuuluvan äiti. Ja sitten yhtäkkiä enkeli ja sitten AIDS-lääkäri ja mitä kaikkea siinä oli. Ja Ethel Rosenbergin haamu. Ja se oli musta niin mielettömän ihanaa, että vaikka se kesti 6 tuntia se esitys, niin se tuntui vaan ihanalta, että sai koko ajan vaihtaa. Se oli lopuksi kahtena iltana? Niin, parhaat esitykset oli silloin, kun oli 6 tuntia. Aha, ne kuoli eri iltoina 3 tuntia ja 3. Ne ei ollut niin hyviä. Joo. Koska sitten se yleisökin oli ihan kuin se olisi ollut sellainen matka, 6 tunnin lentomatka jonnekin ihmeelliseen maailmaan. Se oli niin hyvin kirjoitettu näytelmä, niin älykäs ja niin syvällinen ja hauskakin. Ja sitten musta niin kuin teatterissa
mun suuri semmoinen ihana työtoveri on Pekka Helynen, joka pisti sut valmiiksi näyttämölle, että sä ilkeet mennä sinne, että milloin oli tatti päässä ja milloin oli peppunasta pitkä perukki ja milloin mitäkin. Niin se oli hirveän hauska suunnitella yhdessä, että minkä näköisenä tämä tulee ja tämä menee. Että se on leikin kannalta se on kaikista parasta se teatteri. Eikä ota liian vakavasti sitä. No onko sinulla sitten jotain sellaista, mitä sä olisit vielä halunnut tehdä? Ei oikeastaan, koska se ei ole realistista. Ei, mitä sitä semmoiseen, koska jos sä meet niin kuin sinne, että minä haluan näytellä sitä ja minun on saatava näytellä sitä, niin sä oot yhtäkkiä vastuussa siitä, jos sä menetkin päin seiniä. Niin se on, näistä niin kuin luikertelee siitä vastuusta, kun en minä itseäni siihen pannu. Niin. Mitäs Pekka sun rooli, että olisit halunnut olla King Lear? Enkä Hamlet. ei ole semmoista toiveroolia mulla ollut, mutta hyviä rooleja on kyllä ollut paljon. Ja kyllähän se aina sillä hetkellä on tärkein rooli se, mitä rupeaa tekemään. Mitkä on ollut niitä hyviä rooleja, jotka on jäänyt sulle semmoisen? No, niitä aika paljon on, mutta on mitä. Tartyff on yksi semmoinen, missä mä oon näytellyt sekä Tartyffin nuorena ja sitten vanhempana tämän petetyn aviomiehen Orgonin. Ja Antti-Enari Halosen Väinämöinen, se oli kans. En olisi ikinä uskonut, että minusta tulee Väinämöinen. Mutta niin vaan tuli. Ja sitten on semmoinen kuin Ilpo Tuomarilan Yössä Gehennan, jonka Katariina Lahti ohjasi. Ja se, mä olin siinä Aleksis Kivi ja Lars Weberi oli ruotsinkielinen runoilija Veksel. Ja me oltiin Lapinlahden mielisairaalassa. Ja siis sehän on totta, että ne on kumpikin olleet siellä. Ja sitten tämä oli Ilpo Tuomarilan kehitelmä, että miten ne siellä keskustelee keskenään ja riitelee ja vitsailee. Ja sitten on semmoinen kohtaus siinä, missä ne matkii toisiaan. Ja se oli sekä hauska että traaginen. Ja se oli hieno esitys kyllä. Mä muistan sen kanssa ikuisesti, se oli hyvin hieno, se syvälle meni se esitys kyllä. Joo. Että se ei ollut mitään. Että se oli sitä Kai Salvohan todella hienoa ohjelmistoa, mitä hän niin kuin laidasta laitaan oli. Niin siis Kai Savola oli teidän lemppari, oliko näistä pääjohtajista? No, mä en tiedä lemppari, koska hän nyt sattui olemaan pääjohtaja, emme häntä valittu, mutta hänen, mun mielestä hänen ohjelmistonsa oli niin mielenkiintoista. Se oli jo Tampereella. Ja sitten kun hän tuli Kansallisteatteriin, niin hän todella niin kuin yötä myöten rakensi sitä ohjelmistoa ja suunnitteli ja oli koko ajan kirjailijoihin kontaktissa. Et tuli hirveästi Itäblokista, tuli venäläisiä ohjaajia, tuli Romaniasta, tuli Unkarista, tuli just Pietarista esimerkiksi Lev Dodin, se on aivan fantastinen teatteriohjaaja, niin se oli joka just kaivoi sisuksetkin esiin, että tämmöiset voimakkaat ohjaajat on onnistunut sillä tavalla kaivamaan sen, että semmoista niin kuin rumaakin ihmisestä esiin ja semmoista naurettavaa, niin kuin se konkurssinäytelmä, niin nimenomaan irvi sitä ahneutta ja rahanhimoa. Ja se, että kuinka koominen semmoinen ihminen, joka
ulvoo ja itkee, kun on menettänyt osakkeita ja pörssi on romahtanut. Että tekee mitä vaan. Että se, semmoisen ihmisen itku ja suru on aivan hirveä ja koomista katsottavaa. Joo, se on yksi mun lempinäytelmä kanssa, konkurssi. Mä esitin siinä semmoista kirjanpitäjä, prokuristi. Mun nimi oli Sisoi Psoits. Ja siinä kerran Kaukohelovirta sanoi mulle, että kuulepas sinä Sipoon poika. Sieltä tuli aina Kaukolta mitä milloinkin. Joo. Mitäs tuollainen käsite kuin ensemble-teatteri tai ensemble-näytteleminen, niin onko sitä ollut kansallisteatterissa tai onko se vaan puheessa, onko semmoista ylipäänsä olemassa ensemblea? On ollut. Ihan varmasti on ollut. Jo silloin ennen meitä, niin silloin Eino Kaliman aikana, kun Tšehovia, hän oli ihan todella perehtynyt Tšehoviin ja se siinä hengessä ohjasi ja kyllä ne kaikki esitykset oli hyvin, hyvin sisäistetty jokaisen näyttelijän kohdalta. Niin mutta ne sit vaihtelee. Sitten myöhemmin, kun tulee vierailijoita ja näyttelijöitä, niin se ei ole ihan... Mutta kyllä se, jos on jollain tavalla samalla aaltopituudella oleva porukka, niin kyllä siitä syntyy ensemble. Sitten kun se esitys loppuu, niin sitten se ensemble katoaa. Sitten tulee uusi ensemble, jos on tullakseen. Että se on niin kuin aina esityskohtainen. Niin, se vähän häipyy. Et sen takia niin kuin, sehän on, että kyllähän näyttelijän työ häipyy, kun tuhka tuulee sen jälkeen, kun se esirippu menee kiinni. Sitten sä lähdet joko kiirehdit junaa maski päällä tai sitten meet sieltä autoon semmoisena naamarasvasta kiiltään. Mutta se on just, että jos on tarpeeksi paljon vakituisesti kiinnitettyjä näyttelijöitä samassa teatterissa, niin silloin siinä helpommin syntyy se ensemble. Mm. Mutta jos on hirvittävän paljon freelancereita, että se kokoonpano on aina eri ja uusia, tuntemattomia, meille tuntemattomia näyttelijöitä tulee sitten siihen mukaan, niin se ei oikein samalla tavalla toimi se ensemble niin helposti. Kyllä silläkin tavalla saattaa tulla aivan loistavia esityksiä, mutta se lähtökohta ei ole ihan sama. Mutta ei sitä voi niinkään ajatella, että se sama soppa kiehuu ja väljähtyy koko ajan. Hmm. Totta kai sen täytyy uusiutua ja siinähän pitää olla koko ajan valppaana ja yrittää niin kuin hakea kontaktia toisiin ja kuunnella ja hakea sitä henkistä yhteyttä. Että ollaan niin kuin, me ollaan samassa näytelmässä ja meillä on sama päämäärä ja sinä annat minulle ja minä annan sinulle. Siitähän tulee se elävyys, että sä kuuntelet toista ja vastaat toiselle sillä perusteella, mitä sä oot kuullut. Että sitähän se näytteleminen on, että se vaan tuuttaa niin kuin omaa itseä siellä, vaan sä teet sitä muiden kanssa. Ja se on musta kaikista hienonta. Jopa silloin, jos sulla on mykkärooli, silloinkin sä teet töitä muiden kanssa. Sä reagoit koko ajan ja kyllä se näkyy, miten se mykkäkin reagoi. Että oikeastaan ne semmoiset roolit on ollut musta aivan ihania. Joo, kyllä. Mulla oli semmoinen kans yksi semmoisessa näytelmässä kuin Päivällinen. Ja mä olin tarjoilija siinä, mä olin koko ajan näyttämällä. Ja sitten mähän joudun siinä käymään tuolla Hotelli Haagan ravintolakoulussa opettelemassa. Noin kolme lautasta piti tuoda samalla kädellä näin, missä oli hummerit jokaisessa, elävät hummerit. Niin, mutta ne oli siis, siellä oli koneisto sisällä. Koneisto sisällä, että niiden sarvet liikkuivat. Patterilla käyvät. Se oli tosi mielenkiintoinen, kun oli hyvä näytelmä.
Mutta siellä Pekka hän tarjoilee erittäin hyvin viiniä, aivan oikeaoppisesti, tosi taitavasti, että muut vaan läikyttää tällainen. No entäs nuo ohjaajat, että onko teillä jotain semmoisia lempi, tai muodostuiko semmoisia työryhmiä, että tietty ohjaaja halusi niin kuin tietyt näyttelijät hommiin, vai vaihteliko se sitten ihan miten sattuu? No kyllä sitä varmaan on ollut jonkunlaista suosikkijuttua, että joku ohjaaja tykkää käyttää jotakin tai joitakin näyttelijöitä sen takia, että se on edellisissä produktioissa huomannut, että heidän kanssaan se on yksinkertaisempaa ja helpompaa päästä päämäärään. Ja sitten vierailevat ohjaajat, ne on yleensä katsonut esityksiä ja sitä kautta valinnut omiin näytelmiinsä. Mitä, että ei sillä tavalla, että pääjohtaja sinulle, että ota tuo ja ota tuo ja ota tuo, vaan ne on käynyt riittävän ajoissa katsomassa, ja että aha, toi sopiikin tuohon ja toi, mikäs toi on, toi sopii siihen. Ja näin, niin sillä lailla on tullut aika kivasti niin kuin sellainen ulkopuolinen silmä on niin kuin nähnyt, että mihin sä sovit. Mikä sun persona, miltä se näyttää, vai? Miltä niin. Se vaikuttaa katsomaan sun persona. Nyt tarkoitatko sä ulkomaalaisia vai suomalaisia vierailijoita? No mä tarkoitan esimerkiksi just Lev Dodin ja Tamas Asher ja sitten mä en tiedä miksi, mutta mä en tiennytkään, että siinä oli joku taiste, mutta Jotarkka Pennanen halusi mut ehdottomasti, kun hän ohjasi King Learin silloin aikana, missä oli toi Risto Mäkelä liirinä, joka oli musta todella hieno suoritus häneltä, siitä mä olin tosi onnellinen. Mä sain kerrankin olla oikein tosi pahis. Ja mikä se oli siinä siis? Mitä? Mikä se oli? Semmoinen kuin Goneril. Joo, yksi niistä tyttäristä. Yksi paha tytär. Paha tytär. Joo. Joo. Ja mä muistan, kun siinä esityksessä niin kerran tapahtui niin, että kun se Jotarkka oli sen ratkaissut niin, että siinä niin kuin lopussa, kun kaikki kuolee, kaikki on niin pahoja, kaikki tapetaan, että ne on konekiväärit yhtäkkiä, niin kuin tätä kuuluu sieltä. Konepistooli. Konepistooli. Niin yhtäkkiä, niin kuin se piti tapahtua, niin ei kuulu mitään. Jotarkka huusi sitten sieltä parveketta, se on nyt sitten, pam! Aina tuollaisia teknisiä virheitä voi sattua. Niin silloin kuin nykyäänkin. Mutta tuosta vielä, niin kyllä musta kaikki johtajat on ollut omana aikakautenaan ihan oikeita ihmisiä kyllä. Siihen työhönsä, että aikakaus muuttuu ja sitten se vaatii taas vähän erilaista johtajuutta. Ja musta johtaja, mä en ole koskaan pitänyt johtajaa, että se on, että hän on mun kaveri, vaan hän on esimies. Että mä voin mennä niin kuin, että hei, hei. Vaan siinä on semmoinen tietty käytös, että tietää oman paikkansa. Että ei yritä niin kuin, että kyllä minä tiedän itse, mitä minä osaan, kun sä näe itseäsi. Mites kun sä oot teatteriperheestä syntyisin ja lähtöisin, niin onko sun teatterikäsitykseen vaikuttanut esimerkiksi sun isäsi Kaarlo Halttusen tai Hilkka Hillän sun äitisi, niin kuin tämä maailmankuva? Ei. Sä oot luonut ihan oman käsityksen siitä. Ei, koska siis vanhemmat ei ollut koskaan kotona. Erilaisia kotiapulaisia, jotka paimensi meitä. Ja se oli sillä tavalla koulussa. Aina jostain syystä, en mä mihinkään pyrkinyt koskaan, mutta mua jostain syystä laitettiin sinne ja tänne. Ja mä olin piparkka kuin lapsi ja mä olin voikukka ja kääpiö, hovinarri, mitä kaikkea. Ja sitten teatterin, koulun jälkeen menin ylioppilasteatteriin ja siellä oli hienoa. Siellä. Kuka se oli silloin johtaja? Mä en nyt muista, olisiko Kaisa Volo ollut siellä jonkunlaisena valitsijana, kun mä sinne pyrin.
mutta tuota, siellä oli Jaakko Pakkasvirta, Kaisa Korhonen, Judis. Siellä oli jatkuvasti Peter von Bagg oli siellä ja Kaisa Korhonen ohjasi sitten Pikkuporvarihäät niin tuonne Nansin teatteri, siis opiskelijoiden akateeminen, mikä kilpailu siellä oli. Se oli valtava menestys siellä. Oli. Se oli aivan hienoa, mutta se ei nyt kuulu tämän kansallisteatteriin, mutta siinä oli Bimbo, siinä oli Jukka Sipilä, siinä oli Kari Frank, siinä oli Elli, siinä oli ensin oli Eija Elina, mutta sitten se meidän ulkomaanmatkalla oli toi Eeva-Maija Haukinen ja sitten ketäs Kalle oli kans siinä, että se oli semmoinen niin räväkkä, kun siinä oli niin hienot juhlat ja kaikki oli menetetty sen jälkeen, oli rikkinäinen pöytä ja kaikki oli ylösalaisia ja kaikki oli kännissä ja kaikki. Se oli hyvin ihanaa. Ja sitten mä vaan sitten pyrin teatterikouluun ja mä todellakaan, niin kyllähän mä kävin katsomassa tietenkin kaikkia esityksiä, mutta en mä koskaan niinku ajatellut, että äiti on kotona äiti ja nyt se on tuolla tommonen ja isä on kotona isä ja nyt se on tuolla tommonen. No ohjastiko ne sua? Kävis ne katsoa sun esityksiä, että miten pitäisi tehdä ja mitä sä teet? Ei. Jossain vaiheessa isä kerran isä sanoi, että kuule, kun sä siellä huudat, niin sun näkyy noi kaulasuonet, että se ei ole hyvän näköistä. Ei se ole muuta sanoa. Entäs tämä tämmöinen niin kuin sukupolvijuopa, oliko semmoinen kansallisteatterissa, kun siellä oli ne vanhat starat niin kuin alkaen Ella Erosesta ja sitten tuli uusi sukupolvi teatterikoulusta, tuli teidän sukupolvi, niin oliko siinä tämmöistä niin kuin vastakkain asettelua? No kyllähän ne nyt sillä tavalla vähän. Kyllähän se tajusi, että he oman arvonsa tietää ja tuntee. Että ei se, ja mä ajattelin silloin, että mä en ainakaan halua, että kun mua nuoremmat tulee, että ne tuntee tällä tavalla tämmöistä, että musta nuoret pitää ottaa tosi niin kuin hyvin vastaan ja ettei ne niin kuin väärä kunnioitus on ihan kamalaa. Siitä ei tule yhtään mitään. Sitten tulee semmoista anteeksi pyytelemistä, että musta pitää olla heti, että kyllä esimerkiksi meille tuli niin ihania nuoria näyttelijöitä, että nyt lähestyy eläkeikeen tai on siis aikuisia. Musta tuntuu, että minä olen säilynyt penikkana, mutta ne on aikuistuneet. Niin kuin esimerkiksi sanotaan, musta Anna Paavilainen oli aivan mieletön lahjakas likka. Ikävä kyllä hän ei ole enää siellä. Sitten tuli Sari Puumalainen ja sitten tuli niin kuin Kaarin ja Terhi tuli jossain vaiheessa ja sitten Katariina Kaitue tuli ja nuoria heppuja. Niin, siis musta ne oli aivan ihania. Mutta en mä tiedä, miten se, niin kuin se ennen vanhaa se näyttelijän asema. Että kyllä se joku hierarkia. Kyllä se, niin kuin kun tarkastelija kurkkasi, niin kyllä siellä joku hierarkia oli. Olihan se. Kyllähän se näkyy jo siinä, että vanhemmat tähdet oli ensimmäisessä kerroksessa pukuhuoneessa ja siitä sitten ylöspäin mentiin. Niin kuin joo, niin kuin alempi kasti oli niin, siellä ylhäällä, joo. Kun ei ollut issiä. Joo. Mäkin olin vintissä. Mä olin siellä vintissä. Kun Jesko Salminen aina sanoi, että niin kauan voi näytellä, kun vielä jaksaa kävellä siellä ylös portaat viidenteen harjoitushuoneeseen. Kyllä Esko näyttelee silti. Mä oon kanssa kuullut, pitääkö se paikkansa, että lämpiössä oli tietyt tuolit, missä sai istua ja missä ei saanut istua. Että oli tarkkaan määrätty niin kun näyttelijä lämpiössä, että tämä on sun paikka ja tämä on sun paikka. Ja sitten kun tuli uusi
sukupolvi teatterikoulusta, niin niille tarkkaan näytettiin, että missä on niiden paikka. Niin oliko teillä tämmöistä? Ei, se ei kyllä pidä paikkaansa, ainakaan meidän aikana. Mutta siellä oli semmoinen oma fiilinki. Silloin ne vanhemmat, siellä oli yksi, en mä nyt viitis sano, mikä sen nimi oli, mutta se istui aina sanomalehti täällä edessä. Ja se tarkoitti sitä, että se vaklas, että mitä ihmiset puhuu. Häntä kutsuttiin maamiehen tietolaariksi. En viitti paljastaa, se on rummaa. Kyllä Arvi Kivimaakin oli siellä, sehän oli tupakkalämpiö siihen aikaan. Niin kävi siellä aina aamulla ennen harjoitusten aikaan lukemassa päivän lehdet. Ja sitten hän välillä sanoi, nousi ylös ja sanoi, että voisimmeko kämmentää. Se oli hänen huumoriaan, voisimmeko kämmentää. Ja sitten kun jos tuli töihin ja yhtäkkiä pääjohtaja onkin siellä sinne pääjohtajan kerroksessa, mistä on menossa omaan osastoonsa, niin jos tulen, mehän olemme aina olleet ystäviä. Se tarkoitti sitä, että joutui tänä samana iltana paikkaamaan jotakin. No millaiselta tuntui niin kun joutua Arvi Kivimaan huoneeseen puhutteluun tästä, kun Tarmo Mannivaara aina puhui näitä, kertoi näitä, millaista se on. Mutta oliko se vain Tarmon ja Arvi Kivimaan välinen tämmöinen juttu vai oliko se niin yleensä tämmöinen, että näyttelijät? En mä ole koskaan ollut siellä puhuttelussa, en tiedä siitä mitään. Okei. Mä en tiedä, kyllä siellä sitten mun mielestä niin siellä johtajan huoneessa usein kävi vilskettä siellä, että kyllähän siellä monet kävi niin kuin keskustelemassa niin kuin omasta tilanteesta, että nyt yksikin näyttelijä meni sinne ja sanoi, että mielestäni olen nyt kypsä näyttelemään Hamlettia, mutta en sano kukaan. Se ei nähtävästi ollut Pekka kuitenkaan. Ei todellakaan. Ei nähtävästi. No, mites kertokaa nyt vähän siitä, kun te olette niin kuin avioparina ollut siellä vuosikymmeniä, niin kun joutuu samaan näytelmään tai vaikka eri näytelmään, niin miten se kotona menee, niin kuin tämä roolijako? Tämä oli vähän naistenlehti kysymys. Ei mitenkään. Ei. En mä ainakaan huomannut, että meillä on kotona mitään roolijakoa. Ei. Mutta jos molemmilla on niin harjoitusten alla joku iso rooli, niin oletteko te sitten pupisemassa eri huoneissa vai? En mä tiedä. Mulla oli semmoinen tapa aina, että mä korkeamman pöydän ääressä seisoin ja mulla oli plari siinä ja sitten mä sitä niin kuin lueskelin niin sillä. Se plari oli hellan päällä. Siinä se seisoi aina. Sen ihan hiljaa ja se oli sen hellan päällä siinä se rooli vihkoja. Mä etsin siinä samalla vähän ajatuksia. Niitä tulkintamahdollisuutta, mitä voisi kokeilla seuraavan päivän harjoituksissa. Ja musta oli tärkeää opetella rooli mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Niin että sitten sulla on näyttämöllä vapaus tehdä mitä vaan, kun sä et ole sidottu siihen tekstiin ja näin. Niin sitten voi kokeilla erilaisia tulkintoja, kun sulla on mahdollisuus siihen. Eikö se ole sellaisia ohjaajia, jotka myös vaatii, että se teksti pitää osata, kun harjoitukset alkaa? Venäläiset. Ja mä muistan, että Tovstonokov, niin kun, eikö se heittänyt toi joku lensi sieltä harjoitukset, kun se ei osannut roolia, kun harjoitukset alkoi. Se oli Tauno Palo heitti pois. Joo, ei. Olisiko se ollut Kolme sisarta? Kolme sisarta. Mutta niin kyllä se moni, siinä mielessä se meni toisinpäin, että Tauno oli siinä mukana ensimmäisissä harjoituksissa ja oli toisen viikon
Ja sitten kun sille vielä huomautettiin siitä, että nyt on viimeinen mahdollisuus opetella se, niin silloin Tauno vei sen pääkirjan ohjaajan eteen lattialle ja sanoi, että ole hyvä, ja lähti pois. Et itse hän luopui siitä, että hän ei lähde tämmöiseen pelleilyyn mukaan ollenkaan. Kun hän on vuosikymmenet tehnyt sillä tavalla töitä, että hänellä on vielä kenraaliharjoituksessakin se rooli mukana. Niin ei hän, eikä silloin ollut mahdollisuuttakaan, koska joka kuukausi tuli uusi näytelmä ennen vanhaa. Että ethän sä mitenkään voinut oppia sitä yhtäkkiä, puhumattakaan etukäteen ulkoa. Mitäs toi näyttelijän muistikapasiteetti, niin kun venyykö se tämmöisen ammatin mukana, niin laajeneeko se normaali ihmisen muistia isommaksi, kun, että montako roolia päässä voi olla yhtä aikaa? Joo, niitä joskus ollut 7 ja 8 työntänyt sinne lisää, niin ei siinä mitään, kun se on jännä semmoinen psyykkinen juttu, kun sä sen harjoittelet ja se on tuolla päässä, niin se on siellä ja sitten sä harjoittelet seuraavaa ja se on siellä. Siellä ne on. Mutta sitten kun se menee viimeisen kerran, niin en mä muista mitään enää sen jälkeen. Sä annat luvan unohtaa sen. Siitä tulee semmoinen asemamuisti, että jo eri näytelmissä, niin kuin miten sä kuljet ja liikut ja eri lavasteet, niin siinä tulee semmoinen kroppaan semmoinen taju, että sä niin kuin automaattisesti tiedät jo, mistä on kysymys, että siinä ei niin kuin, sen takia ne ei mene sekaisin ne roolit missään vaiheessa. Mulla ei koskaan, mä en uiskaaja oikeastaan tarvinnut koskaan, paitsi kerran, kun just meni tämä Angels, missä oli hirveästi tekstiä, kun sen tietää 6 tuntia, niin siellä on jokaisella hirveästi tekstiä, niin mä olin siinä sitten näyttämällä se AIDS-lääkäri. Ne oli pitkät lääketieteelliset selostukset, siis mieslääkäri. Ja sitten mä yhtäkkiä tajusin, että mä en tuu muistamaan seuraavaa lausetta. Ja mä ajattelin, että nyt, sit mä raksutti, nyt jos mä odotan niin kauan, että kuiskaa ja kuiskaa, niin se menee rikki se juttu. Että mun täytyy nyt mennä heti nähdä se ensimmäinen kirjain siitä, että ensimmäinen sana siitä, mitä mä sanoin, niin sitten mä muistan sen. Ja siinä istui kuiskaaja etupenkissä. Ja mä menen sitten, niin kuin, anna mulle se kirja. Se rupeaa pitää siitä kirjasta kiinni, eikä antanutkaan mulle. Sitten mä kiskon sen väkisin siltä ja katson, että aha, joo noin. Eli nyt se ei mennyt kesken. Että jos mä olisin jäänyt odottamaan, koska hän ei olettanut, että mä unohdan, koska niitä oli muutamia, esimerkiksi Kauko Helo, mistä mä en puhunut, niin se Kauko Helovirta, niin hänellä oli aina kuiskaaja siinä niin kuin valmiina. Kauko puhuu hän sitä sun tätä silloin sun tällöin. Että joskus hän sekoitti Särkelä itse, niin ja mä näyttelin hänen Klaara-tytärtään pienellä näyttämällä. Sitten Särkelässä oli tytär Saara. Se sekoitti. Mä olin välillä Saara ja sitten taas se Saara oli Klaara. Ja sitten Kauko oli semmoinen muisti, että siinä Särkelässä, niin kun hän piti sanoa, että tuo pesuvati, niin yhtäkkiä se sanoi, että tuo sutikuti. Että semmoinen niin kuin tavumuisti. Rytmimuisto. Miten tuommoiset tilanteet niin kuin vastanäyttelijällä tai kanssanäyttelijällä, niin miten siinä pokka pitää, jos tapahtuu jotain tuollaista? Mä muistan tämmöisen tarinan, mä en tiedä, onko teidän kertoma vai jonkun, että Kauko Helovirta oli tämmöinen juuri näitä kuuluisia tarjoilijoita, ja sitten yhtäkkiä kuului vaan hirveä kiljenä, ja kaikki pullot ja samppanjalasit lensi sinne jonnekin Villen saunan nurkkiin. Ja siitä, että miten tämmöisestä tilanteesta selviää näyttelijänä, kun sun pitää itse jatkaa siitä jotain? Ei sitä Helovirran kanssa oikeastaan koskaan selvinnytkään. Että se... Sitä yritettiin pudottaa, mutta hän ei. Että muut, niin kuin Pentti Siimes yritti kerran pudottaa hänet,
kun hän ei ollut siis näytelmässä mukana ollenkaan, niin hän yhtäkkiä ilmestyi siivoojana näyttämölle. Rupesi siivoamaan siellä sen luutun kanssa. Ja kaukoi ollut, että Anderssonska menee nyt vaan pois siitä. Ja jatko. Et se on ihan turha niin saada kaukoa putoamaan. Oli se mainio näyttelijä. Se oli hyvä, kun Tuula Nyman siinä konkurssissa näytteli sitten palvelijatarta. Ja se oli se kauko, oli hirveä, semmoinen oikein tyranni tämmöinen liikemies. Niin kun se raivos, niin muistan, sillä oli semmoinen noodin, sanoi, että se on niin, että se laittaa potan sen palvelijan päähän. Iskee potan ja se oli kauhean, kun Tuula pelkäsi sitä, kun kaukoksen hirveä keramiikka potta, niin kun se pyörtyy sinne sen potan alle. Niin, kun se piti tehdä vielä sillä tavalla, että kauko ei saanut katsoa sitä. Että se vaan niin kuin ohi mennen potal iskee toisen päähän. Niin se, siinä oli hirveä siis Tuula pelkäsi. Niin, joo. Ja ihan syystä. Joo. Ja sen, mennään taaksepäin, niin mä muistan, oli sellainen kuin Hupsu Kreiviter, semmoinen näytelmä, joka oli aika hirveä. Se oli kyllä Ellan toivoma ja Ellan näyttelemä. Niin, se oli Ellan juhlanäytös. Ellan juhlanäytös, missä sä olit sen rakastaja. Joo, mä olin sen poikaystävä. Niin, sitten oli aivan, siinä oli semmoinen arvostelu, oli harvoja niitä sillä tavalla muistan, mutta se oli, että hyvää yötä, Kansallisteatteri. Niin Ella oli horisemana siellä pukuhadessa. Se oli, ai, tätä hyvää työtä, Kansallisteatteri, hyvällä me onnistumme. Mutta se oli, mä muistan, mä näin sen, se oli kyllä kans järkyttävä. Mutta oliko se Kivimaan aikana? Mä en muista. Ei. Ei ole, mutta se oli. Joo. Siinä oli joku, että kaikki meni jonnekin kuiluun. Joo, Savolan aikana. Se oli Esko Elstelän ohjaus. Mutta kun Ella siinä oli se juhlakalu ja sovistinäyttelijä, niin yksi aamu, kun harjoitukset alkoi, niin Ella sanoi sitten Rauharentolle, että no niin, sä tulet sitten tuolta ja sitten Rauni Luomala, sä tulet sitten tuolta ja totta kai mä tulen tästä keskeltä. Ai Esko, säkin oot siellä. Se sanoi ohjaajalle katsomaan. Hän itse ohjasi sitä. Siis mä tämmöisenkin kuulin, että oliko se just siinä esityksessä, jossa Ella aina, että jos hän huomasi, että niin hän ei ole suoraan keskellä valokielessä, niin hän aina hivuttautui siihen keskelle. Joo. Ja nuori näyttelijä jäi sinne taakse. Ja sitten lopulta sitä nuorta näyttelijää jompikumpi teistä tai kuka, niin ei näkynyt enää ollenkaan, että Ella oli vain ottanut sen estradin itselleen. Miten se onnistui tässä? Kyllä sinä onnistui muutama muukin. Että ei hän ollut ainoa. Niin kuin kukas. Niin se semmoinen, sitten kun semmoisen niin näyttelijätyypin huomasi, oppi äkkiä tuntemaan, että kun ollaan niin kuin rinnakkain katsomoon, niin hirveän mielellään se toinen menee niin kuin ottaa muutaman askeleen taakse, jotta se edellä oleva joutuu kääntämään selkänsä yleisölle. Sitten vastaa tälle niin, puhuu. Että jos sitä periaatteessa, jos se olisi sitä jatkunut, olisi mennyt takaseinään asti. Dialogi. Sitten oli nämä tämmöiset, missä oli nämä antiikin pylvät, jossa Ella aina pakotti vastanäyttelijän sen pylvän taakse. Niin. Mutta silloin, kun oli Eusen Terttula ohjas Veren häät. Ja Ella luuli, että hän on morsian. Ja se onneton olinkin minä. Ja sitten Pekka näytteli, niin kuin, silloin meillä ei niin kuin ollut vielä mitään muuta kuin ei mitään kaveruutta vaan. Niin Ahti Jokinen oli niin kuin
se sulhanen, jonka häistä morsian karkaa entisen boyfriendinsä kanssa. Ja sitten ne tappaa toisensa. Sitten molemmat kuolee nämä miehet. Niin sitten se on semmoinen kohtaus, me harjoiteltiin, kun se äiti raivoaa sille morsiammelle, että sinä ala-arvoinen kuora, tai mitä ei siinä semmoista sanaa käytetty, mutta ajatus. Ja se yhtäkkiä näyttämällä tuli ja tarttui semmoisella keltaisilla kynsillä mua kaulasta ja raapi niin, että mulle tuli verta kaulasta harjoituksissa. Ja sit mä sanoin, että etsä se, kato nyt mitä sä teet, että mulle tulee verta kaulasta. Ja pistä vanhemekkumia, pistä vanhemekkumia. Ja sen jälkeen niin mä en päästänyt Ellaa koskaan lähelle. Että hänellä oli tämmöisiä taipumuksia. Tämä otti niin päähän, kun hän, herran Jumala, että totta kai hän on morsia, kun hän osasi niin kuin kalkita naaman nuoren näköiset ja laastarit tänne nostamaan naamaa. Ja sitten valaistusmestari on laittanut valot, niin Ella tuli ja sillä oli omat siniset valot alhaalta, jotka niin kuin nuorensi olemusta. Että hän tiesi hyvin tarkkaan, koska hän aloitti siis näyttelemisen vasta kun yli nelikymppisenä. Että hänen nuoruutensa alkoi niin kuin nelikymppisenä. Ja kun katsoi niitä vanhoja filmejä, missä Ella oli, niin se oli silloin jo 100-vuotiaan näköinen. Mutta eikö se ole kauheaa, että tämmöistä legendasta puhuu tällä tavalla? Hirveä nuoriso. Katkera, kun ei ole itse samanlainen. No, mitäs Ella sua käsitteli, Pekka? Sä olet kuitenkin rakastajan, eikä se sua voinut kuristaa? Ei kuristanut. Mä en tiedä, viittiinkö sitä kaikkea kertoa, mutta... Voiko se, ei niitä voi napsia poiskaan, ei kaikkea. No, se on elämää. Meillä oli semmoinen herkkä kohtaus ihan näyttämön etureunassa. Me oltiin molemmat polvillaan siinä yleisöön päin ja meidän päät oli yhdessä tällä lailla näin. Ja me puhuttiin kauniisti siinä sitten. Ja sitten mä vilkasin Ellaa sivusilmällä, niin se molemmista suupielistä valui semmoista vihreätä vanaa. Ja sitten vähän ajan kuluttua niin hän kääntyi ja laittoi hampaat takaisin ja sitten jatkettiin. Ei siinä mitään. Se oli rakkauskohtaus. Rakkaus on raadollista. Ellallahan oli oikeassakin elämässä hyvin nuoria poikia. No, nyt me on tässä puhuttu oikeastaan vaan Kansallisteatterista, koska mä ajattelin, että se on kuitenkin, me ollaan tässä niin kuin keskellä tätä Kansallisteatterin historiikkia vielä. Niin sitten vaan ihan ohimennen maininta, että teillä on niin kuin mieletön määrä elokuvia ja TV-elokuvia ja TV-sarjoja ja tämmöistä. Niin miten te saitte tämän aikataulullisesti sovitettua kaikki nämä elokuvat ja näyttämötyön ja miten, missä marssijärjestyksessä mentiin? Mun mielestä ei ole mieletön määrä ollenkaan. No ainakin täällä listassa on monta sivua. Joo. No mutta... ne tehtiin sitten teatterin työn ulkopuolella aamulla aikaiseen ja sitten iltapäivällä harjoitusten jälkeen taas sinne. Että se oli semmoista niin kuin 12 tuntia. Joo, mutta mitäs, kyllähän sitä nuorena jakso. Niin. Se oli vaan mielenkiintoista ja kivaa. Oli, erilaista. Mut mä, ennen kuin mennään johonkin näihin, niin mä voisin yhden jutun kertoa, jos kerro vaikka haluatte kuulla. Niin oli semmoinen näytelmä kuin Lorenzo, Alfred de Musset näytelmä Lorenzazzo, missä mä näyttelin sen Lorenzon roolin. Ja sitten siinä oli semmoinen kohtaus, missä mun pitää kaatua kyljelleni. Ja jo teatterikoulussahan oli Antti Tarkiainen opettanut, että kaatuu sillä tavalla kyljelleen, niin kuin
sillä lailla kaarelasti näin, niin silloin ei loukkaa itteensä. Ja no, voi sitä näyttää. Mitä? Voi sitä näyttää. Sitten kerran kun mä kaaduin sillä lailla, niin mä satuinkin kaatumaan sen pyörönäyttämön teräksisen rautareunan päälle, joka oli vähän kohollaan. Niin mulla tuli toiseen pakaraan semmoinen valtava sisäinen verenvuoto. Mutta ei sen kauhean kipeältä tuntunut, että kyllä hyvin näyttelin sen loppuun. Mutta sitten kun mä huomasin, kun mä otin ne roolivaatteet pois ja yritin laittaa omia housuja päälle, niin ei ne mennyt ollenkaan. Se oli niin valtavaksi paisunut se toinen pakara, että mulla oli housut puolitangossa ja sitten takki päällä ja mä lähdin taksilla Töölön sairaalaan. Ja siellä sitten lääkäri katsoi, että no ei, tämähän vuotaa vielä, ei sitä nyt voida punkteerata. Että tulkaa sitten maanantaina uudestaan. No sitten mä menin maanantaina, niin sitten lääkäri sanoi siellä, että no eihän tätä enää voi punkteerata, sehän on hyytynyt. Miksi ette tullut aikaisemmin? Joo, tämmöistä. Se on ihan kuin tänä päivänä, ei ole mikään muuttunut. No nyt meillä on siis tämä meidän ensimmäinen tunti on nyt tukossa, että seuraavaksi niin kun lähdetään yleisökysymyksiin. Ja toivottavasti joku kysyy tuosta käpyn selän alla, kun mä en ehtinyt kysyä sen tekemisestä. Niin olkaa hyvä yleisö, puheenvuoro on teillä. Ja tässä niin kun striimaus nyt, kamera meni nyt kiinni. Nyt saa puhua vapaasti. Joo. Eli nyt kiitoksia tähän astisesta Marjukka Hattunen ja Pekka Autiovuori ja Kirsikka. Nyt me suljetaan tämä striimi. Kiitos kaikille, jotka on ollut striimin ääressä. Ja muistutuksena, että tämä Kansallisteatterin näyttelyhän on täällä vielä vuoden loppuun asti. Eli ehditte vielä tulla katsomaan, jos ette ole sitä vielä nähneet. Mutta kiitos sinne kotikatsomoihin. Kirsikka, jos sulla oli...